Niemi takaisin Vainikaiselle, joka on siinä maalin kulmilla aika vapaana. Forslund kääntää Fenenkolle viivaan. Sieltä lähtee Kutia ja Huunoselle torjunta. Emeli Virtanen Roki puolustajista. Siitä lähtee Jokerit kasvatti liikkeelle. Kuitenkin nää riistää Tuomas Örniltä kiekon helpon oloisesti. Roki riistää sen takaisin ja sitten Angelaisin paikka ja avaus paljon nähty. Kisho Angelais huudattaa täpötäyttä Lappi-areenaa, kun avauserä on takana. 4:46. Sen Haataja lähtee nostamaan jalalla. Yli puolen kentän kiekko päätyyn ja sinne Gervais ensimmäisenä perään ja siihen avautuu vielä myöskin sitten Eero Niemelle seuraava maalipaikka. Roki iskee hanakkaasti päälle ja saa ainakin hetken aikaa pidettyä kiekon vielä siellä hyökkäysalueella. Jalonen. Sitten Jere Matias Alaselta kova taklaus. Samoin Veikka Haalilta, kun samaan aikaan Jokerit tulee 3-1 vastaan. Ja Samuel Salonen iskee pelin tasoihin. Nopeasti kääntää Jokerit tämän tilanteen sieltä omasta päästä. Jälkipolville enempää kirkottavaa tule, kun kiekko lipuu siinä pienten kimmokkeiden kautta sinne maalille. Ja se huidataan myöskin sisään ilmasta Jesse Liuksiala. Ja Jokerit 2-1 johtoon. Se maali oli jo huulilla. Ja Jesse Liuksiala on mies, joka aina Voliinaa. Pyrkii kääntämään kiekkoa maalille ja se pienenää hässäkän siihen aiheuttaakin. Ja siinä on tyhjä maali sitten puolestaan Haalilla. Ja mistä se menee? Mistä se menee? Jatkotilanne sisään 2-2. Sen verran nopeasti ja paljon tapahtuu asioita Heikkerin maalin edustalla, että täällä hattohyllyllä ei perässä oikein tahdo ehtiä pysyä. Näyttää kuitenkin siltä, että Tomi Alanko on mies, joka Rokin tässä tasoihin tuo. Väkivaltaisuus on Karvisen rangaistuksen syynä. Rokin viimolla käytiin aloitushoitolla Kishon Jöveissä. Kääntöviivaan Haataja levittää nopeasti Harjulalle, jolta komeat harhautukset. Sen jälkeen kiekko maalissa! Ja kuka muukaan kuin Kishon Gervais. Illan toisella osumallaan Roki ottaa vuorostaan kuskin paikan. Ja Forsblom. Forsblom löytää syötöllään Filppulan. Filppula hakee vetopaikkaa ja se on komea maali. Kiekko takaa yläkulmaan ja peli 3-3. Joukkueen isähahmo. Jaakko Heikkisen aloitusvoitto. Samuel Salonen saa siinä kimppuunsa Antti Virtasen. Heikkinen. Hyvin nosti liikkuu kiekko ja Salonen pääsee laukomaan, mutta Huunonen on hereillä. Forsblom lähtee jo viittelemään laukausta, sen jälkeen kuitenkin rannarilla vetopäin Jaakko Heikkistä. Heikkinen, hän saa uuden paikan. Onnistuu Heikkerin ohittamaan. Näin on peli avattu. Kahden parin jälkeen pystyykö Jani Virtanen kasvattamaan Rokin johtoa tässä kisassa? Kyllä pystyy. Se on komea maali.
Jami Virtanen laittaa kiekon yläpesään ja Roki johtaa kolmen parin jälkeen. Sitten täytyy Forslundin tehdä. Muuten Roki poistuu voittajana. Mikä on Forslundin ratkaisu? Se on komea kiepaisu sinne. Puunosen selän taakse. Siitä kiekko keskiympyrästä mukaan. Henritius vastaan Huunonen ja Huunonen. Huunonen ottaa kopin ja Roki juhlii voittoa Jokereista perjantai-iltana. Se voittaa voittomaalikilpailun jälkeen tämän kamppailun 4-3.